Koetko kiusalliseksi, jos headhunter soittaa sinulle iltaisin tai viikonloppuisin? Lienemme yhtä mieltä siitä, että perhe, terveys, asunto ja työ ovat elämän peruselementtejä. Mutta lienemme yhtä mieltä myös siitä, että jätetään perhe ja terveys niille omaan kuuluvaan tärkeään arvoonsa ja tämän ulkopuolelle. Asumiseen liittyviä olennaisia asioita, kuten asuntonäytöt, pidetään aika usein iltaisin ja viikonloppuisin, eikä tätä juurikaan kummeksuta. Työn osalta vastaavaa ei juurikaan tapahdu. Itselläni on tavoitteena aina löytää kuhunkin hakuun parhaat mahdolliset kandit, ja sinua kiireisenä ihmisenä en välttämättä tavoita aina päiväsaikaan. Ethän halua, että mahdollinen unelmatyöpaikkasi menee sinulta ohi. Teepä siis poikkeus ja vastaa tuntemattomaan numeroon, koska siellä luurin päässä saatan olla minä ja minulla joku erittäin sinulle tärkeä ja kiinnostava ehdotus.